Onnibus on Suomen ensimmäinen halpabussiyhtiö, muuttanut Suomen linja-automarkkinat lyhyen historiansa aikana. Ja tavoite on olla tämän vuosikymmenen aikana Suomen johtava joukkoliikenneyritys. Tämä meidän asiakaspalvelutarve räjähti käsiin ihan täysin heti ensimmäisenä toimintakesänä. Hyvä esimerkki oli, käytiin kesällä perheen kanssa uimassa, olin siinä vajaan tunnin, kun tulin takaisin, niin 45 vastaamatonta puhetta. Kaikki sulla? Kaikki mulla. Tilanne oli täysin mahdoton. Minkälaisia ajatuksia tai ennakkoluuloja teillä oli ulkoistamisen suhteen? Kyllä sitä aluksi kieltämättä epäiltiin, että pystyykö se hoitumaan ulkoistettuna. Siellä on kuitenkin niin paljon liikkuvia osia tuolla meidän liikenneverkostossa, että kieltämättä oli pieni epäilys, että voiko se toimia riittävän laadukkaasti. Onnibus asiakaspalvelu, hyvää päivää. Kuinka voin auttaa? Huomattiin, että kyllähän se, kun on vain riittävä ohjeistus, kyllähän se palvelu sitten toimii. Tämähän on laajentunut siitä alusta. Inan rooli on kasvanut. Yksi mikä tärkeä meille, niin hyvityksiä asiakkaille pystytään hoitamaan suoraan täällä. Meidän se ultimaattinen tavoite on se, että yksikään asiakaspuhelu ei niin sanotusti vuoda yli meille asti. Ja hyvin lähellä ollaan. Tervetuloa Inan yhteistyökumppaniksi. Ota rohkeasti yhteyttä, kerron sinulle mielelläni lisää, miten Ina toteuttaa kustannustehokkaasti asiakaspalvelunne. Ota yhteyttä.